No miltä nyt tuntuu olla merellä? En näe mitään. En näekään. Mä en tiedä missä mä oon. Mä en tiedä ketä nää on. No vaan seuraa mua. Kuvaaks mun kamera vieläkin tossa on punainen valo? Kyllä. Ai ja. Kunhan on naisen elämää sen. Luonto äiti järjestää. Lahti nyt! Hän ei saa hymyillä ollenkaan. Noniin. Sano jotain. Hauskaa. Niin. Kutiako mistä? Kutiako mistä? No jostain kutiaa. Hymyillä! Ei se hymyile yhtään. Nyt se hymyilee! Älä visio! Onks niin hauskaa? Minä en ole rotta. Mutta loukussa olet kyllä. Loukussa olen kyllä. Joo. Niin kuin rotta. Joo. Just like a rat. Ollaan täällä takakontissa, minä ja Lostis. Me ollaan takakontin poikia. Trunks. Siis mehän ollaan matkalla vetämään parhaita burgereita, mitä matkalla burgeroimaan. Eipä se tullut koskaan puheeksi. Sekin on päätä eikä hän mitään. Ei ollutkaan, siksi mä aloitetaan uudestaan. Tuli että me olemme matkalla burgeroimaan, tuli kyllä helvetin jotain. Tosiaan nyt ollaan matkalla syömään parhaita hampurilaisia, mitä Skandinaavia pitää sisällään. Älä valehtele. Mä oon oikeesti syönyt ihan törkeästi hampurilaisia ihan joka paikassa ja mä oon niinku melkein testaillut niitä ja tekisin niistä videoitakin, jos se ei niin saakeli epämielenkiinnosta muuten mielestä. Mut niinku oikeesti mua melkein itketti, kun mä söin tuolla hampurilaista. Se on niin hyvä. Ne käyttää paljon sipulia. Damn, siitäkö se johtuu? Oi vitsi. Ei, perutaan suunnitelma, perutaan häät ja hautapaikka. Niin. Mitä siihen koskee saatana? Ei mitään. Sitähän mäkin. Parempi olla hiljaa. Sitä mitään En tiedä. Hey. Hey! I'm so excited. I just can't hide it. Castaway mine, only one. Yeah, mine, only one. Tuleeko mieleen? Ei. Tiri, my only one. Ei mitään, ihan kevyttä hommaa.